Terve! Tänään kerron pikkusen tosta minun omasta sellyverkosta ja laitteesta, mitä siellä on muutama. Eli kaiken perustanahan on Wi-Fi-verkko ja se toimii 2,4 GHz tuossa taajuudella. Ja sitten mulla on näitä reitittimiä. Nämä on erikseen tuosta netistä, mikä on niinku viihdekäyttöä varten ja muuta. Niin nämä on siitä irrallaan ja 2,4 GHz taajuudella ja näissä on monesti 5 GHz ja 2,4 GHz. Eli kaikki älykotilaitteet, valvontakamerat ja muut toimii monesti sillä 2,4 GHz ja se on ihan perusteena se, että se kantama on parempi. Eli MES-verkossa on useita näitä laitteita ja ne MES-verkko niin kun vahvistaa toisia. Mulla on tuolla talon sisällä toinen ja tää on nyt autotallissa, koska Fifin kantama ei ole kovin pitkä. Mutta minä näytän nyt mitä vehkeitä mulla on, niitä on vaan muutama, mutta Elikkä nyt ollaan sähköpääkeskuksessa, niin tuolla on Selly 3 EM energiamittari ja siitä on tehnyt viime vuonna videon, miten se on sinne laitettu, kytketty sitten paikalleen. Eli se nyt mittaa tätä talon kulutusta. Ei ohjaa mitään. Siinä olisi relekärki, mutta ei ole nyt käytössä. Sitten mulla on tämmönen pistorasia, jossa on tuo Selly plus 1 PM tuossa AP9 jakorasiassa. Ja tämä on ohjaa lämmitintä autotallissa nytten. Ilmastointikoneessa mulla on sitten tämmönen Selly plugi. Se on 10 amperia, 230 volttiahan se tietenkin on. Niin tästä tosiaan saa 2,3 kilowattia ulos. Ja sittenhän löytyy se vanhempi malli. Se on 3,6 kilowattia, eli 16 amperia. Se on paljon isompi. Tässä on sitten myös merkkivalo. Saa niinku kuormituksen mukaan, se vaihtaa väriä ja on ottanut sen pois, kun ei sillä oikeastaan ole käyttöä. Ilmastointikonehan pyörii koko ajan. Tää on lähinnä kulutuksen seurantaa varten ja yllättävän iso on kuitenkin sähkö- ja läkilämmitteisessä ilmastointikoneessa tuo vuorokausikulutus, että sitä vähän seurailin viime talvena. Sitten on vielä tässä johonkin menossa käyttöön sitten yksi relé. Tämä nyt on koekytkennessä tässä Selly plus 1. Eli tämä on nyt tämä sininen plussa, se mitä ei pysty pörssi ohjaamaan. Punainen plus 1 PM pystyy ohjaamaan pörssisähköä. Ja tosiaan kannattaa tätä Selly-laitteita, jos aikoo sitä jotenkin pörssisähköllä ohjata, niin siinä on niitä skriptejä, mitä pystyy käyttämään. Se suomalainen kaveri on niitä tehnyt, niin laitan sen linkin, tosi hyviä, fiksua työtä tehnyt ja paljon, niin kannattaa varmistaa, että sillä pystyy ohjaamaan, eli kaikilla näillä ei pysty ohjaamaan. Mutta siinäpä nyt lyhyesti, jos joku haluaa näitä älykotijuttuja tehdä, niin kun vaan sähköasentajaa yhteyttä ja varmaan saa hänen kautta noita tarvikkeita ja sitten voi itse hankkia. Ja toki kaikki pistorasiaan itse kytkettävät on helppo laittaa, plugit ja muut sitten ilman sähköasentajia. Semmosia tällä kertaa.